Moi, mä oon Niko Tuhkanen. Moikka, mä oon Jasmin Nysteen ja me ollaan 5-henkinen perhe. Ja nyt ollaan tosi iloisia siitä, että ollaan muutettu uuteen kotiin hetki sitten. Haluttiin ostaa tämmönen saneerattava kohde, missä me päästään vaikuttamaan siihen lopputulokseen kaikista eniten. Ja nimenomaan päästiin valitsemaan niitä tuotteita, mistä me tykätään ja muokkaamaan tätä pohjaa sen näköistä, kun me halutaan. Se oli parikymmentä vuotta vanha se lattia. Se oli tosi kulunut. Ja se oli tosi kulunut. Täällä oli myös laatta, oli aikaisemmin muualla, niin me haluttiin yksi selkeä kokonaisuus tähän tilaan, joka on yhtenäisen näköinen. Suositukset nimenomaan läheisiltä oli se kaikista ratkaisevin osatekijä siihen, että me halutaan ottaa just tää Novaflorit tää lattia. Kyllä. Tilattiin meille mallipalat, ne tuli meille kotiin postissa suoraan. Meillä tuli 4 eri mallipalaa ja päästiin niitä sommittelemaan, mikä näyttää parhaimmalta, lähinnä se väri siinä. Nyt se on alkanut pikkuhiljaa palapalalta alkanut muodostua, että tää on meidän koti ja koko perhe tykkää olla täällä näin. Meille tosi tärkeää on se, että lattia on tosi kaunis. Niin myös me halutaan semmoinen rauha siitä, että lattia myös kestää, koska on ne 3 pientä poikaa. Just näin. Monelle ystävälle, ketkä on samassa tilanteessa nyt tällä hetkellä, ketkä on perheellisiä ja haluaa vähän isompia neliöitä, päästä isompiin asuntoihin, niin ollaan kyllä paljon muistettu mainita, että tämä on oikeasti hyvä tuote. Ihmisiä meillä on käynyt täällä kylässä ja ne on todella ihastunut tähän lattiaan. Ja se ihastuminen tähän lattiaan lähtee jo eteisen kohdalta, kun ihmiset saapuu sisään. Että tämä lattia selkeästi on semmoinen, johon ihmiset niin kuin kiinnittää huomiota ja se lattia jollain tavalla niin kuin vangitsee heidän silmät. Kyllä. On se herättänyt paljon kyselyä ja innostusta ihmisissä. Kyllä. Monet on kyselleet sitä, että mistä tämä on. Mikä tämä lattia on. On.